Tietenkään, you're better than me, you suck. Tietääkö Ville, että sä oot sen koneella? Tietenkö Ville, että sä oot se koneella? Niin mä kysyin sinulta jo. Ei, mä kysyin sinulta jo. Monta kaljanat juon? 10 jo. 10 kaljaa, herran jumala. On kyllä ihan päissä. 11 on menossa. 11, saatana, kunnon juoppo. Ootko ottanut Villestä mallia? On. Juoko Ville paljon kaljaa? Jotenkin 20 päivässä. 20 päivässä. Minulle se on sanonut, että se juo aina yhden silloin tällä. Okei, mä käyn tuosta vähän lisää. Lisää kaljaa. Juttu jatkuu, ei. Porno. Katsopa Villeen sivuhistorian, kun se kattonut porno. Porno. Kato Villeen sivuhistoria. Ja sivulla se on käynyt. Porno. Joo, kyllä minä tiedän, että sulla on hyvin... Tiedätkö mitä mä pelaan? Arvaa. Mountain Blade. Tiedätkö mitä mä pelaan? Woo! Sä pelaat porno. Tiedätkö mitä mä pelaan? No mitäs nää pelaat? Jee! Ei semmoista peliä olekaan, nyt valehtelet. Vittu, tarvittis lisää otetaan tuosta tuota kaljaa lisää. Se on Ville jättänyt kaljakki sinne. Joo. Se on 12. 12 kaljaa jättänyt sinulle. Ei kun mä juomassa. Sä oot juonut. Sillä oikeesti on täällä säästänyt vähän tuolla. Jotenkin 100. 100 kaljaa? Niin. Aika se ei oo tänään ne kaikki. En tiedä, on varmaan juoppo. Joo. Sitten verta päälle, syrkää. Verta päälle, sir offline, online, pissa päälle. Ja se kyllä ihan nuimen. Tarpeeksi Sir lähellä. offline, online, paska päälle ja kuse siihen pilluun. Ja Ville. Onko Ville siellä? Ei täällä ole ketään Ville. Ainoa Ville lähti täältä jo pois. Sä oot sen koneella ilman lupaa. Vai sieltä pois? Eikö sieltä? Ai. Miksi sä oot Ville koneella ilman lupaa? Saa olla kyllä tässä. Onko Ville sanonut, että sä saat olla siinä? Äiti on sanonut, se on Jos tänään saa olla siinä. Saamme. Et Mä saa. justiinsa tapan tuossa paivaan tuosta. Älä tapa. Tapan. Fuck! Hän tappoi mut. He kill me. Till offline online peli. Till offline online peli päälle.
peli päälle, Zero offline onninen. Kankangsta, ei se oo mitään homoa. Backstappään, homo jakun läskejä. Vittu läski, oot säkin. Onko joku toista läski? Kyllä, minä oon ihan saatanan lihava. Holy shit, episode 1. Boom! Bonk!